Papikarampa maistelee! Morjesta. Tultiin nyt Pirkkalan sittariin ja mitä me tultiin tätä hakee? Pringlisiä ja suklaata. Koska kai meidänkin on pakko nyt kokeilla sit se sama setti, mikä tuo netissä nyt pyörii. Katsotaan kohta. Oh. Onko vähän pieni? Mitä mistä tarvitaan? Sieltä. Näitä me haetaan. Kyllä. Maailman paras suklaa. Oltsu lupas tarjota tän kierroksen. Lola maksaa. Minä maksan. Ei tarvikaan. Oltsu, mitäs meillä nyt siellä on? Meillä on 2 pringles-purkkia, 2 suklaata ja Lasten passi. Käy. Tänään tehdään nyt sitten niitä. Mitä me tarvitaan? suklaata ja 2 leipää. Suklaata jää. Mulla on paljon. Ja pringles. Sitä ei tarvita vielä. Mitä muuta me tarvitaan? Suklaata. Me tarvitaan siihen kattila ja lautanen. Pitää kattoo, että miten täältä menee. Paljonko sinne voi laittaa se vettä? Ja miten se sattuu? Häh? Miten se sattuu? Aha. Me laittaa hellan päälle. Isu voit sä auttaa mua? Jos osaa laittaa tuon hellan päälle. Ei se. Jos. Jos. Ei tarvii aukaista sitä. Hoi. Ja mehän käytetään siis maailman parasta suklaata, eli Fatserin punasta. Sanokaa mitä sanotte, tää on parasta. Joo! Oliko 1? Se. Laikko yhden. Ai. Kohta on valmista. Oh my god. Ja nyt ei tiedetä sitten, että oliko niitä isompia vai pienempiä asioita, mutta me tehtiin tähän isompaa 2 levyllä. En tiedä, onko hyvä vai eikö ole hyvä. Se selviää meille noin 2-3 tunnin päästä. No niin. Mulla on veitsi, mä en tiedä tarviks mä sitä lekkulauta. Vähän niinku puukko. Vähän niinku puukko. Ja sitten otetaan toi meidän valmis tavara jääkaapista, katsotaan mitä se sanoo. Joo. Ja tänään maistumaan sitä. Ja miltä maistuu. Ja nyt aloitetaan. Jännittääkö? Oh my god. Se on hienoa. Se on edelleen aiheutunut. Ton näköinen sisusta. Ja sitten alkaa tää jännittävin osuus. Koska miten ne sanoo, että tää joutuu repiin täältä tää homma, koska tämähän näyttäisi tulevan täältä ihan, ei nyt ihan kokonaisuutena, mutta tässä on ensimmäinen pala. Se on tosi kiva. Ota santakaa se. Älä vielä. No, miltä maistuu? Onko hyvä? Maistuu vähän suklaalla ja sipsillä.
Maistuuko ihan suklaalle ja sipsille? No ihme. Aika jännä. Miltä maistuu? Maistuuko samalta? Aika jännä. Hyvä valinta toisi. Laitetaan viimeisen vaikka tosta. En mä nyt tiedä. Pitää väittää, että ne on ollut se kaiken vaivan näköinen, mutta Mitä kello on? ihan ok. Tää. Tämmönen sitten tällä kertaa. Ruippi. Kuinka hyvä oli? Niin hyvä. Holtsu. Oliko 5/5? Joo. Lonkeale. Oikeastaan 4/5. Se oli 5/5. Sulla ei mitään sananvaltaa siinä, kun sä yrität väittää, että Fatserin sininen on parempaa kuin punainen, niin lolota jäävä tää äänestysoikeus. Mun on 5/5. Joo, niin on. Hyvä.